Moikka moi! Sori, jos toi tärkein nyt ole, mulla on nyt salaman päällä. Mutta tänään mä esittelen mun uuden tavaran. Tai no, niin, uuden tavaran, minkä mä sain. Ja tää on ihan sairaan ihana. Mä siis on tämän vähän aikaa sitten, eli ihan tänä päivänä olen saanut tämän. Niin mä ajattelin, että kun mä nyt pitkään aikaa tehnyt videota, niin miksei tekisi vaikka tästä videota. Niin mennään vaan kattoo, mikä se on. Se on tällainen. Tärkein nappa. Tai aina tärkein, koska tää salama on vähän tällainen outo. Eli tällainen. Ja te ette varmaan alussa vielä tiedä, että mikä tämä siis on. Ja tämä on siis, voin kertoa siis mikä tämä on. Sori, jos taustalla näkyy, se on mun koulupöytä, tai no pöytä. Niin tämä on kajari. Siinä on tällaista. Mä ajattelin, että me voitaisiin nyt katsoa, että minkälainen tää on. Niin sori, jos toi mun kuori näkyy, se on mun kännykkäkuori. Niin, tällainen. Niin mä nyt ajattelen, odotan jotain joku mini. Tai joku minikajari. Ja avataanpas nyt tämä. Niin joo. Mä haluan tietää. Eli tänään siis se on. Ja nyt me siis ruvetaan vaikka avaamaan tätä. Ja nyt voitaisiin varmaan lopetella tää video nyt tähän ja silleen niin nähdään ensi videossa.